Tervetuloa lämpimästi virallisemmin webinaariin. Startataan ja yhteen asti meillä on tänään aikaa yhdessä. Hienoa, että olet tullut messiin. Me toivotaan, että tämä on semmoinen kokonaisuus, joka herättää ajatuksia. Niitä saa mielellään jakaa ja kysyä just tuolla chatissa. Otetaan kahteen kohtaan vähän semmoista yhteistä, jolloin mielellään voitte kommentteja heittää, mutta myös jos tulee missä hetkessä vaan, niin antakaa mennä. Tänään meillä kävi tämmöinen inhimillinen, ehkä aika flowwork-mainen juttu, että kumppanini, yhtiökumppani, kollega Sanna Laukanaho, jonka piti olla mun kanssa tätä webinaaria vetämässä, on sairaana ja ainut oikea tapa sairaanahan on tehdä niin, että on kotona ja huilaa, joten Sannaa me ei tänään nyt täällä nähdä, mutta meidän palvelumuotoilija Heidi on mun kanssa tänään messissä, ja me Heidin kanssa käydään teille vastuullisen työympäristön kehittämisen askelia läpi. Mun nimi on Riina Mikkonen, mä oon Nuonin perustaja, toinen perustajista. Mun tausta kulkee käyttäytymistieteistä muotoiluun, sisustusarkkitehtin hommiin ja vuosikymmenen verran on näiden asioiden kanssa tehty töitä. Myös vastuullisuus on mun tonttia täällä Nuonissa ja Flowworkissa. Heidi, kerro sä. Joo, moikka. Mun oma tausta on tuolla kulttuuripuolella, eli mä oon koulutukseltani kulttuurituottaja ja oon ollut tekemässä paljon kulttuuritapahtumia elokuvan ja musiikin parista, että katon enemmän niin kuin asiakasympäristöjen kautta näitä asioita, mutta uskon, että pystyn ihan tässä Sannaa nyt tuurailemaan, koska oli kyseessä työympäristömuotoilu tai asiakasympäristömuotoilu, niin ihmisiähän kaikki ollaan, sekä asiakkaat että työntekijät. Just näin. Ja se on ehkä semmoinen kiinnostava huomio, mikä on tässä tehty, kun meilläkin yhdistyy tiimissä tosi monialaista osaamista, että niin kuin samat asiat, onpa ne sitten liittyen työympäristöön tai johonkin palveluun, niin ihan samat lainalaisuudet siellä pätee, ja joku on joskus hyvin sanonut, että me ei tarvita enää yhtään lisää tuotteita tai palveluita meidän elämään, eikä varmaan sitä myötä yhtään huonoa työympäristöäkään, vaan me tarvitaan parempaa arkea ja toimivampaa elämää. Niin se on semmoinen ohjenuora, mikä meitä niin kuin arjessa ja mikä on Flowworkin taustan ja ylipäätään kaikessa työssä, mitä me tehdään. Niin se on se semmoinen meidän mielestä muotoilun paras anti ja jotenkin se semmoinen ihmiskeskeinen eetos, johon kaikki mitä me tehdään pohjautuu. Ja siitä puhutaankin tänään tosi isosti. Mä olisin halunnut, sano Heidi. Ei, mä olisin mennyt jo tähän, mutta sano sä vaan. Ei, kun mä olisin sanonut, että mä olisin halunnut tehdä tämmöisiä tosi hienoja Zoom-polleja, mutta mä en vielä oikein hallinnut sitä. Tämä on mun toinen webinaari, mitä mä Zoomilla teen. Joten tänään me pollataan täällä ja käydään sitten keskustelua myös muutenkin tuolla chatissa. Niin voidaan käyttää sitä nyt ton virallisen pollityökalun sijaan. Kohta pääsette vastaan ensimmäiseen pollikysymykseen. Joo, eli tätä webinaaria on jaettu vähän tällä tavalla 3 osaan, eli ensin katsotaan, että minkälaisessa tilanteessa ollaan nyt, mistä lähdetään liikkeelle, ja se on oikeastaan aika iso ja tärkeä osa tätä työympäristömuotoilua, että pitää oikeasti tutkia se nykytilanne, että missä ollaan. Sitten katsotaan, että no mitenkä asioita pitäisi kehittää ja mitä siihen sitten tarvitaan, että saadaan asioita liikkumaan eteenpäin. Eli puhutaan ensin 20 minuuttia, sitten pidetään pieni 2 minuutin tauko, semmoinen hengähdystauko siinä, ja sitten jatketaan vielä semmoinen vartin verran suunnilleen sen jälkeen. Katsotaan, kuinka paljon Riinalta tulee sieltä asiaa, että
että kuinka pitkään jutellaan. Mutta tosiaan niin osallistukaa ihmeessä, laittakaa tuonne chattiin viestejä, kysymyksiä, kommentteja, niin saadaan tästä semmoista vuorovaikutteista. Se olisi tosi mukavaa. Yes. Ja tässä on muutama tämmöinen ajatus siitä, että miten niin kuin me haluttaisiin antaa semmoisia vinkkejä, että miten osallistua tähän webinaariin. Eli jos sulla on vaikka sähköpostiohjelma siellä auki ja sulle tulee paljon maileja, niin suositellaan, että laita se hetkeksi kiinni. Tai jos tulee paljon puheluita yleensä, niin pistä puhelin äänettömälle, että saat ihan keskittyä tähän asiaan. Meillä on se meidän sisäinen metsästäjäkeräilijä, niin se aina vaatii meitä keskittymään semmoiseen, mitä tapahtuu jossain vaikka tuolla näkökentän reunoilla, niin se aina vie meidän keskittymisen sitten pois. Ja sitten jos mahdollista, niin toki niin, että sijaitset jossain rauhallisessa ympäristössä, että siellä ei myöskään ole niitä ohivilahtavia työtovereita siellä näkökentän sivuilla. Ja sitten tietysti, että jos pystyt olemaan niin, että mä katson tonne, kun mulla on ikkuna nimenomaan tuossa, niin että jos pystyt sijoittumaan niin, että näet ulos päivänvaloon johonkin kauas, koska sitten se auttaa myös niin siihen keskittymiseen ja aivoja nousemaan semmoiseen flow-tilaan, kun välillä kattelee vähän kauemmas ja näkee sinne horisonttiin, saa laajennettua perspektiiviä. Ja sitten muuten, että jos on mahdollisuus esimerkiksi osallistua seisten webinaariin, niin sitä suositellaan. Ootko sä, Riina, seisten siellä? Joo, mä seison tämmöisellä korkeisella matolla. No niin, joo, mä seison kanssa. Mutta jos se on mahdollista, niin sitten muuten, että pyöräytät vaikka vähän hartioita ympäri tai vaikka ranteita tai sitten teet tämmöisen televisiosta tutun yllätyskyykyn vaikka sinne väliin, niin saat aktivoitua kehoa sillä tavalla ja silloin keskittyminen säilyy paremmin. Yes. Ja siinä oikeastaan noissa vinkeissä, jos et ollut lukenut niitä muuten etukäteen muistutusmailista, mikä tuli, niin se on varmaan aika hyväkin merkki, että olit ehkä keskittynyt sun omaan työhösi. Ja noissa ollaan aika silleen meidän nykyisen työn ja työympäristön semmoisten ydinhaasteiden äärellä. Että sen lisäksi, että meidän koko käsitys niin kuin työympäristöstä tämän vuoden aikana on muuttunut täysin, on vähän niin kuin mennyt romuksi ja ylipäätään määriteltävä uudelleen, niin sen lisäksi me nähdään tässä, niin kuin mitä nyt vuosikymmen on seurattu tätä hommaa, niin me nähdään tässä myös semmoisia laajempia asioita ja teemoja, jotka on ollut meidän haasteina jo ennen tätä. Osa niistä on ehkä nyt vahvistunut ja tietenkin kuvioon on tullut sit vähän uudenlaisia, ehkä toimitilat nyt seisoo vähän tyhjänä ja mietitään kuluja ja näin, että se on muuttunut se peli, mutta se fakta, että me niin kuin istutaan ja stressataan itsemme sairaiksi ja se on surkeata katsoa niitä lukuja siitä, että oikeasti me vietetään vaikka 5% keskimäärin työpäivistä keskittyneessä kunnon flown tilassa tai että meidän tuottavuus laskee 70% melun vaikutuksesta, joka voi myös aiheuttaa sydänkohtauksen kaltaisia oireita tai kuinka iso osa meistä oikeasti kärsii digistressistä ja niistä jatkuvista keskeytyksistä. Just eilen kuuntelin yhtä podia, jossa tutkija sanoi, että 80% meistä on 24 tuntia vuorokaudessa kännykän lähettyvillä sillä tavalla, että ei tarvitse ottaa askeltakaan, että me saadaan se käteen. Eli tässä on kyllä semmoisia niin kuin isoja teemoja, joita meillä on ratkaistavana, ja ne on vähän niin kuin uudenlaisia uhkia. Et jos ajatellaan, niin kuin, miten on perinteisesti totuttu katsoa vaikka työturvallisuutta tai siltä kannalta niin kuin työn haasteita, niin kyllähän noin niin kuin kognitiiviset
haasteet ja muut on niin kuin sosiaali- ja terveysministeriö ja niin kuin virallisia isompia tahoja myöten määritetty meille uusiksi ratkottaviksi haasteiksi ja uhiksi. Ja jos ajatellaan, että WHO on julistanut stressin 2020 maailman terveysepidemiaksi, niin ei me tässä niin kuin ihan pikkujuttuja äärellä liikuta. Mutta yhtä aikaa tässä on niin kuin meidän mielestä mieletön myös momentum tehdä jotain merkittävää, ja voisin ehkä tähän väliin tehdä semmoisen pienen pollin tällainen niin kuin orgaanisesti sanottaen, että jos pohtisit pienen hetken ennen kuin mennään tähän kuvioon, tai me voidaan vaikka palata tänne kengän alle, mikä puristaa, niin miettisit 3 sellaista tärkeintä niin kuin ohjuria. Että jos ajatellaan nyt yrityksiä, jotka yhtäkkiä kaikista on tullut niin kuin väkisin työympäristöjohtamisen parissa työskenteleviä, jos ajatellaan esimiehiä johtoa, ja koitetaan ratkoa sitä, että mitä oikeasti nyt niillä toimitiloilla kannattaisi tehdä, tai miten meidän pitäisi nyt tässä tilanteessa tukea meidän niin kuin henkilöstöä ja organisaatioa, niin jos kirjoittaisit 3 tärkeintä ohjuria työympäristön kehittämistä tällä hetkellä yrityksissä, että mitkä on ne haasteet ja ohjurit, joiden kanssa siellä painitaan, että onko se kustannussäästöä, mitä haetaan, iso keskustelu käy koko ajan, niin kuin, mikä on toimiston tulevaisuus ja onko sitä enää vai eikö sitä ole. Ja just eilen myöskin törmäsin uutiseen, jossa yksi yliopistoprofessori oli sitä mieltä, että se on joko etätyö tai ei, että välimallia ei ole hybridiä eikä joustavaa työtä. Että se on liian monimutkaista ja se on vuosien kehitystyön niin kuin tulos. Näkee tosi monenlaisia mielipiteitä. Niin kiteytä sun mielestä 3 tärkeintä ohjuria, jotka tavallaan mielessä yritykset nyt kehittää ja tekee toimitilaa, työympäristöpäätöksiä. Ja voit heittää sinne chattiin, voidaan kurkata niitä, Heidi voi kasata sieltä vähän ja voidaan vaikka palata niihin vähän tuossa. Ja se voi olla eri asia kuin se, mihin esimerkiksi sun mielestä pitäisi keskittyä. Ja sinne voit kirjailla, mulla ei näy se chatti, mutta Heidi, sulla on siellä silmä kovana. Sä varmaan seuraat, että ilmestyykö meillä sinne tekstiä. Joo, mä huikkailen, jos alkaa vastauksia näkymään. Hyvä. Eli niin kuin tässä jo vähän taustotin ja pikkusen ehkä annoin ymmärtää, niin tuntuu, että nyt ehkä sitä kehitystyötä lähdetään tekemään vähän väärästä kulmasta. Pohditaan joko just sitä vaan tilaa ja nähdään uutisia siitä, että tämä yritys luopui kokonaan toimistosta tai me pienennetään puolella tai mitä ikinä. Ja yhtä lailla kustannukset on niin kuin kärjessä ja sitten on niin kuin tämmöinen jotenkin trendihenkinen, että onko nyt coolia työskennellä vaikka hotellissa ja tietenkin niin kuin erilaiset etätyöhön liittyvät asiat on ollut meillä isosti nyt tapetilla, mutta jotenkin me nähdään tämä koko kehitystyö tavallaan kauhean yksinkertaisena. Että mihin nyt kannattaisi keskittyä, mistä lähteä, kun maailma on täynnä kysymyksiä ja toisaalta täynnä kaikenlaista tietoa ja mielipidettä. Niin me on lähdetty vetämään sen malli tavallaan ihan luilleen ja pohtimaan sitä, että mikä auttaa meitä tekemään parempaa työtä ja jaksamaan paremmin, olemaan tehokkaampia, tuottavampia, hyvinvoivampia, terveempiä ihmisinä, työntekijöinä. Ja meistä tuntuu, että silloin kun tästä kulmasta lähdetään liikkeelle ja lähdetään hahmottamaan tätä
nykyisen työympäristön monimutkaista kokonaisuutta, kun meillä on se fyysinen ympäristö, siellä on erilaisia paikkoja, sieltä löytyy kotia tällä hetkellä, ehkä sitä jotakin pääkonttoria ja sitten kaikkea siitä välistä voi olla. Sitten meillä on tosi iso kulma tuo sosiaalinen työympäristö, joka sitten kattaa alleen kaikkea työtavoista, käytänteistä johtamiseen. Erityisesti tästä ajasta tuntuu nousevan yrityksissä hajautetun yhteisöllisyyden tuki ja hajautettujen tiimien johtaminen ja koko organisaation johtaminen silloin, kun ollaan hybridisti ja ympäriinsä. Ja sitten myös tuo digitaalisen työympäristön kulma. Ja me ei missään nimessä olla teknologiavastaisia, ja nämä kaikki 3 kulmaa on ehdottomasti meidän nykyisen hyvän toimivan työympäristön elementtejä, mutta valitettavasti myös tällä kulmalla niin meillä on aika paljon kehitettävää ja jotenkin edelleen sitä kohti, että kuinka se teknologia paremmin tukisi meidän työtä sen sijaan, että se stressaa tai häiritsee. Silloin kun lähdetään miettimään sitä työtä, ja tässä varmaan tullaan just siihen, että sehän ei ole kauhean yksinkertaista, että jos ajatellaan, että mitä se työ oikeasti on, mitä yrityksessä tehdään, minkälaisia työtapoja, rooleja, työtehtäviä, prosesseja ja sitten tietenkin vielä se, että onko ne hyviä, tehokkaita, olisiko niitä tarve päivittää. Eli tämä vaatii semmoista tosi syvää sukeltamista siihen työhön. Että niin vähän kuin ärsyttävältä kuin se kuulostaakin, niin ehkä semmoisia niin kuin pikaratkaisuja ja pikavoittoja. Heidi, onko meillä niin kuin heittää pakissa? No harvoin on. Niin. Mä voisin muutamia täältä nostaa. Nämä on nyt sillä tavalla, että ei näy kaikille osallistujille, niin kuulette sitten täältä. Eli on tosi paljon samoja, mistä puhuitkin, eli just työtilojen ja työtehtävien yhteensovittamista ja sitä, että kuinka johtaa itse itseään ja sitten toisaalta työnrajaaminen etätöissä, eli niistä etätöistähän nyt on puhuttu tosi paljon. Palautumisen mahdollistaminen työpäivän aikana, mikä on yksi meidän lempiasioita. Sitten kustannustehokkuutta ja ergonomiaa. Ja sitten myöskin tämä, että ne tilatarpeet muuttuu. Eli enemmän tarvitaan tiloja, missä tehdä esimerkiksi pitää tämmöisiä webinaareja tai muita etäpalavereja tai valmennuksia. Kyllä. Ja että miten saadaan tuettua vuorovaikutusta. Ja sitten tämä oli mun lemppari täältä nousi tämmöinen ihmisen ajattelun taitojen suojaaminen ympäristöjen avulla. Just näin, että jos ajatellaan, että me tehdään kognitiivista työtä, hyvin pitkälti niin kuin ajattelutyötä, tällainen niin kuin toimistotietotyössä, niin sehän on se meidän kallein ja arvokkain omaisuus ja ominaisuus, ja se ei ehkä tällä hetkellä ole kauhean hyvin suojattu tai tuettu, ja se on just niin kuin, mitä me myös ajatellaan, että nyt ei oikeasti ole kyse siitä, että hei, luovutaanko vaan toimitilasta ja säästetään toimitilakuluissa, vaan ymmärretään, että mitä työtä me tehdään ja minkälaista ympäristöä se tarvisi tuekseen. Meidän mielestä tämä on niin kuin nyt ainut tavallaan järkevä ja semmoinen kestävä kulma lähteä katsomaan sitä. Totta kai firmojen pitää pysyä pystyssä, jos nyt just se vaatii akuutisti sitä, että jostakin kuluista esimerkiksi säästetään, niin totta kai tämä on haastava aika meille kaikille monellakin tavalla, että erilaisia tilanteita on. Mutta noin niin kuin, jos katsotaan niin kuin isommassa kuvassa ja vähän vedetään niin kuin happea, niin kyllä me uskotaan, että tämä on se ainut järkevä kulma lähteä siihen kehitystyöhön. Ja se tapa, millä me on lähestytty sitä, on juuri ihmisen biologia, kun me vedettiin tavallaan sen mallin niin kuin ihan luilleen ja mietittiin, että okei, että mistä oikeasti niin kuin siinä työympäristössä ja siinä meidän työssä ja ajattelussa on kyse, ja jos ajatellaan sitä faktaa, että oikeasti me tehdään niin kuin supermodernissa
maailmassa töitä. Ja se kehitys on ollut, sanotaan nyt vaikka viimeisen 3 vuosikymmenen aikana, esimerkiksi niin kuin siitä lähtien, kun internet on vaikka keksitty, niin se on ollut niin rajua, että meidän aivot ja meidän biologia ei ole pysynyt perässä, ja meillä on edelleen ne kivikautiset aivot, ja vaikuttaa tosi monella tavalla meihin työskentelijöinä ja ajattelijoina, ja se meidän mielestä ehdottomasti pitää olla yksi iso tekijä, jolla määritellään sitä just että kuinka se työympäristö tukee sitä, minkälaisia me ollaan. Ja haetaan sieltä tutkimuksesta sitä pohjaa enemmän kuin siitä, että mikä nyt on trendi tai että tällä tavalla kaikkien kuuluu tehdä, tai koskaan en ole nähnyt 2 samanlaista yritystä, enkä 2 samanlaista työympäristöä myöskään. Että vaikka meillä on universaalia tietoa, tutkimuksen ja tieteen tuomaa, mihin me voidaan nojata, ja se luo vahvan perustuksen, niin sitten tullaan tähän dataan, johon me nyt sukelletaan näissä meidän, mikä ton nimi on, suurennuslasioissa, eli mistä aloittaa. Niin nyt yrityksissä ja juuri ihmisten kokemuksissa ja siinä työssä, mitä päivittäin tehdään, niin siellä on ihan älytön määrä dataa, käyttäjädataa, henkilöstödataa, miksikä nyt sitä ikinä haluaa kutsuakaan, onpa se kartoittamista tai haastattelemista tai mikä vaan muu se metodi, jolla sitä saadaan selville, mutta ehdottomasti se data pitää ottaa kaveriksi. Ja sitten 3. meidän mielestä tässä maailmanajassa niin ihan paras juttu on muotoilumetodiikka, vai mitä Heidi sanoo? Tietty. Niinpä, ja kohta katsotaan sitä tarkemmin, ja täällä osallistujissakin on muotoilun kentältä tulevaa porukkaa, ja teille se on hyvin tuttua metodiikkaa, jollekin se voi olla vähän niin kuin uudempaa, niin katsotaan sitä kohta vielä tarkemmin, mutta jotenkin ehkä vielä me niin kuin halutaan nähdä tässä tilanteessa myös semmoinen positiivinen momentum, että vaikka meillä onkin haasteita ja ehkä me on herättykin niihin nyt eri tavalla niin kuin tämän kevään myötä, kun se vähän niin kuin tahtomattakin tuli tuohon niin kuin naaman eteen, niin nyt on se aika tarttua ja kehittää, ja niin kuin todettu, niin meidän työympäristö ei voinut hirveän hyvin keskimääräisesti ennen tätäkään kevättä, niin nyt tavallaan kaikki me ammattilaiset ja tietenkin niin kuin työnantajat ja koko niin kuin tavallaan porukka, joka työympäristöihin liittyy myös niin kuin tietenkin itse työntekijänä, niin mun mielestä meillä on niin kuin ihan mieletön vastuu myös nyt niin kuin tarttua tuohon muutoksen momentumiin ja rakentaa sitä parempaa. Ja me käytetään sellaista yhtä lausetta aina silloin tällöin kuin tiedolla johdat tykimmin. Ja mitä Heidi se oikein tarkoittaa, jos sukelletaan vähän tähän muotoilumetodiikan ensimmäiseen timanttiin ja siihen juuri, eli mistä aloittaa, miksi ja miten sillä tiedolla johdetaan, niin mitä Heidi sulla herää tästä ajatuksia? No nimenomaan sitä, että kerätään sitä tietoa semmoisella laajalla otteella sieltä työympäristöstä, itse työntekijöiltä, koska työntekijä on niin paras ammattilainen kertomaan siitä, että mitä hän tarvitsee siihen, että miten hän pystyy sen työn hoitamaan hyvin. Eli ihan kyselyillä ja haastatteluilla ja sitä kautta, että kukaan muu ei ulkopuolelta oikein osaa sanoa, koska sitten on myöskin ihan tämmöisiä persoonakohtaisia eroja, että joku ihminen tarvitsee erityyppistä tukea sen saman työn hoitamiseen kuin sitten luonteeltaan erilainen ihminen. Eli siinä on tosi paljon ihan semmoisia persoonakohtaisiakin eroja. Just näin, ja nyt tässä ajassa meille myös piilee tosi iso mahdollisuus tarttua siihen tavallaan autonomian ja mikä tutkimustenkin mukaan on se mahdollisuus valita ja vaikuttaa oman työhön ja työympäristöön, joka lisää valtavasti sitä tehokkuutta ja koettua tyytyväisyyttä, niin
tässä tullaan juuri siihen, että vähän kauhulla ehkä myöskin luin esimerkiksi tätä kommenttia, että ei ole niin kuin välimallia, että on joko tai. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan niin kuin tätä aikaa myös niin kuin resurssiviisauden ja tämmöisen niin kuin ympäristö, meillä on isoja haasteita myös sillä puolella, niin ehdottomasti siellä on asioita, joihin meidän pitäisi tarttua. Ja kun me ymmärretään, että mitä me joka päivä tehdään ja miten me siitä parhaiten suoriuduttaisiin, niin silloin me pystytään johtaa sitä työympäristöä ja startata sitä kehitystyötä sen tiedon avulla, ei olettamalla tai pelkästään mielipiteisiin perustumalla. Että tässä ei niinkään niin kuin muotoilumetodiikassa ei ole niinkään kyse mielipiteistä, vaan siitä, että mikä auttaa yksilöitä, tiimejä, koko organisaatiota niin kuin parempaan suorituskykyyn, niin siitä kulmasta me sitä katsotaan. Ja sitten jos mennään tuosta ymmärtämisestä, että me kerätään dataa ja tietoa, niin kiteytys on ihan yhtä tärkeää. Eli tavallaan sieltä sitten löydetään ne kantavat teemat ja sieltä nousee tiettyjä asioita. Ehkä tuossa työympäristökolmion eri kulmilla ollaan vähän niin kuin eri vaiheissa, että jossakin on vihreämpää ja toisaalla niin kuin välkkyy punaisena. Silloin kun me kiteytetään nuo haasteet ja määritellään tietenkin myös mittarit sille kehitystyölle, niin sen jälkeen me voidaan lähteä sitten tekemään kehitysprojektia, kokeiluja. Mutta jos me rynnättäisiin suoraan tänne ymmärtämättä, mitä ollaan tekemässä ja miksi, niin ollaan tosi heikoilla perustuksilla ja veikkaisin, että se on lotto, jossa niin rahat kyllä menee hukkaan. Ja sama kuvio, ihanan tylsästi, Heidi tässä vielä jatkuu edelleen. Eli mitä sitten, kun on kiteytetty haasteet ja asetettu mittarit, niin mitä sitten tapahtuu? No sitten kun sieltä on poimittu ne olennaisimmat, että mihin on kaikista tärkeintä esimerkiksi keskittyä ja sitten mittareiden kautta saadaan se, että mitkä resurssit meillä on käytössä siihen niin kuin muutokseen, niin sitten lähdetään miettimään niitä, että mitä tässä nyt tehdään ja hyvin niin kuin semmoisella matalalla kynnyksellä niin testaamaan niitä vaihtoehtoja, että on tavallaan niin kuin siellä työkalupakissa niitä erinäköisiä työkaluja ja sitten koitetaan, että minkälainen ruuvinpää niin nyt käy mihinkä mutteriin, että mistä saadaan niin kuin sitä asiaa eteenpäin. Eli se madaltaa sitä kynnystä niin kuin lähteä viemään niitä asioita eteenpäin ja sitten myöskin se madaltaa sitä riskiä siinä, että kun ei pistetä niin kuin kaikkia munia yhteen koriin, niin kuin jossain tavataan sanoa. Ja ehkä jopa väärään koriin. Niin. Tuossa aikaisemmin kun kysyit siitä, että onko olemassa pikavoittoja, niin mulla tuli semmoinen mieleen, että on varmasti olemassa pikavoittoja. Pikavoitot monesti mun mielestäni on pieniä, että jos halutaan niin kuin sinne Eurojackpot-voittajiin, niin tämä on ehkä enemmän henkilökohtainen näkemys, mutta että kyllä mä silloin satsaisin tämmöiseen esimerkiksi näihin ryhmälottoihin ja porukoihin, että siinä niin kuin se yhdessä tekeminen madaltaa sitä riskiä. Tuli nyt tämmöinen asian ulkopuolinen vertauskuva tähän. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Ja sitten jos nyt vielä ajatellaan niin kuin tämmöistä yhteisen kehittämisen metodiikkaa, niin se ei varsinaisesti nyt tässä kuviossa näy, mutta jos ajatellaan, että me mennään läpi tällaista prosessia, niin yhtä tärkeää siinä on sit meidän myös määrittää ne arvot ja just ne tavoitteet ja ohjurit, millä me lähdetään sitä tekemään, mitä me haetaan siltä muutokselta tai siltä kehitystyöltä. Ja sitten kuinka se suhteutuu yrityksen strategiaan, työympäristöön, me nähdään se niin kuin valtavana strategisena ja koko organisaation niin kuin kannalta merkittävänä työkaluna. Ja silloin kun me asetetaan ne reunaehdot ja meillä on tavallaan selkeät raamit, hiekkalaatikolla on selvät reunat, minkä sisällä me voidaan leikkiä,
niin silloin se kehittämistyö on mielekästä ja mieluisaa, että varmaan semmoisia niin huonojakin kokemuksia tämän tyyppisestä kehittämisestä voi olla silloin, jos sitä ei selvästi johdeta ja siitä ei viestitä hyvin ja ei oikein tiedetä, mitä tapahtuu. Hei, semmoinen pikainen kysymys, Riina, että tuleeko sulle mieleen jotain käytännön esimerkkiä jostain tämmöisestä projektista, mitä voisit kertoa? No, ekana mulle tulee mieleen yksi asiakascase tästä lähivuosilta. Me on tehty paljon töitä IT-digifirmojen kanssa ja me mentiin starttaamaan yhteen yritykseen projektia, työympäristön kehittämisprojektia ja me oltiin vähän niin kuin totuttu tässä vuosien varrella, että pitää niin kuin vähän saarnata siitä, että miksi nyt kaikki pitää ottaa mukaan ja miksi pitää kysyä ja miksi meidän pitää oikeasti ymmärtää ja me ei voida suoraan mennä nyt määräilemään niitä lääkkeitä, kun ei me tiedä edes mitä me tarvitaan ja missä se vaiva on. Niin se jäi mulle jotenkin ikuisesti mieleen, kun toimari sanoi heti siinä niin kuin alussa, että täällä ei sitten muuten mikään edustuksellinen demokratia riitä, että jokaisen pitää päästä vaikuttamaan. Ja siinä oli tietenkin aistittavissa semmoisia riemun kiljahduksia, että kiitos tästä, että kyllähän niin kuin, se on ollut tosi hienoa päästä näkemään sellaisia niin kuin organisaatio- ja yrityskulttuureja, joissa tavallaan kun työympäristö ei sinänsä ole mitenkään irrallinen siitä yrityksen muusta toiminnasta, että yhtä lailla niin kuin mitä muita vaan päätöksiä tai muita kehityshankkeita viedään, niin samalla tavallahan tämän pitäisi sopia siihen yrityksen kulttuuriin. Se on ollut upeaa päästä näkemään todella niin kuin pitkälle vietyjä ja hienosti johdettuja yrityksiä, joissa tämän tyyppistä niin kuin työtä on tehty ihan valtavasti. Mennäänkö sitten eteenpäin? Eli periaatteessa tuo sama asia, mistä me äsken puhuttiin, niin se on nyt tässä vähän ketterämmän oloisessa muodossa. Ja se on tämmöisessä niin kuin ahdistavassa pallukassa, mistä ei tule niin kuin kulkua ulos. Tämä kuvio ehkä kuvaa vaan juuri sitä, että aikaisemmin monesti varsinkin fyysisen työympäristön hankkeisiin suhtauduttiin projekteina, ja nyt se ei vaan kerta kaikkiaan ole enää mahdollista, kun ei kukaan meistä tiedä, eikä kukaan meistä osaa ennustaa tulevaa, niin me nähdään muotoilumetodiikassa nyt tässä maailmanajassa ihan mieletön niin kuin etu, että kun me ketterästi testataan, kokeillaan, ja sä sanoit Heidi hyvin sitä, että mikä siinä yhdessä tekemisessä niin kuin on arvokasta, niin se on kiinnostavaa, että kun me ollaan niin kuin aivoiltamme niitä metsästäjäkeräilijöitä, niin miten Minna Huotilainen on kiteyttänyt tätä, että ihmisen kognitio, milloin se on parhaimmillaan. Että me ollaan lauma ja työskennellään niiden yhteisten tavoitteiden eteen ja yhtä lailla, jos ajatellaan niin kuin ihmisen aivoja ja mitä liittyy työympäristöön, aina se muutos ja se pelko siitä, mitä tapahtuu, se on yksi uhka, joka aina nousee työympäristöhankkeissa, kuinka mun käy. Niin myös se muutosvastarinnan väheneminen, jos ajatellaan sitä semmoista meille biologisesti ominaista pakene-taistele-reaktiota verrattuna sitten semmoiseen turvalliseen tilaan, niin yhtä lailla siinä on semmoinen, joka kannattaa ottaa vakavasti näitä työympäristömuutoksia tehdessä, että sen tavallaan yhteiskehittämisen avulla me voidaan luoda sitä avoimuuden kulttuuria ja sitä niin kuin yhteisöllisyyden, rakentaa sitä koko organisaatiokulttuuria ja vähentää niitä pelkoja ja sitä muutosvastarintaa ja osallistaa ja sitouttaa, jolloin myöskin ne lopputulokset on paljon parempia. Ja tässä ehkä jos katsoo näitä kavereita, niin ehkä kiteytyy sillä tavalla se tilanne, jossa me nyt ollaan. Ja me ollaan vähän tuolla puristuksissa
Mut meidän mielestä kuitenkin tuleva näyttää valoisalta ja siihen vaan pitää tarttua. Ja nyt me on puhuttu siitä tiedolla johtamisesta ja aloittamisesta, siitä ymmärryksestä, ja sitten me on puhuttu yhteiskehittämisestä. Näistähän voisi puhua koko päivän, mutta ehkä niin kuin tähän semmoisena kiteytyksenä vielä se, että työympäristö on monesti asia, johon yhdellä yksittäisellä yksilöllä meillä ei ole välttämättä ihan hirveästi mahdollisuutta vaikuttaa, joskin se juuri näiden edellä läpikäytyjen avulla kasvaa, mutta kyllähän niin kuin työympäristö on strateginen ja koko yrityksen ja organisaation asia, ja kun webinaarin otsikossa on toi vastuullisen työympäristön kehittäminen, niin ennen kaikkea näiden steppien avulla ja hyödyntämällä muotoilumetodiikkaa, niin pystytään rakentamaan sitä yrityksen kestävää strategiaa, työympäristöstrategiaa, joka on vastuullista ja luultavasti ja toivottavasti resurssiviisasta, mutta sitten ennen kaikkea sen paremman työn ja hyvinvoivien ihmisten niin kuin sitä tukevaa. Olisiko meillä Heidi pikku tauon paikka? Joo, pidetään pieni tauko, eli kello on 12.40. Pidetään 2 minuutin tauko, eli palataan linjoille 12.42. Jos mä antaa tehtävä? Joo, mä sanon ensin loppuun, että jos mahdollista, niin älä mene kurkkaan sun sähköpostia. Ennemmin ota aika itsellesi. Muhittele vaikka näitä ajatuksia tai laita kommentti tonne tai tee muutama burpee tai mitä vaan, mutta hyödynnä mahdollisuus 2 minuutin taukoon. Yes. Ja jos mikään näistä edellä mainituista ei inspiroinut sua tämän 2 minuutin ajaksi, niin voitaisiin ottaa toinen polli sinne chattiin, jossa voisitte kommentoida tai äänestää sitä, että kenen vastuu työympäristön hyvinvoinnista, kenen vastuulla se on. Onko se yksilön, niin kuin äsken puhuttiin, että vaikutusmahdollisuuksia ei välttämättä ole kauheasti, mutta jos tullaan ihan siihen semmoiseen ajatukseen siitä, että haetaan parempaa työtä ja hyvinvoivia ihmisiä, niin kenen vastuulla se on? Onko se yrityksen vai yksilöiden? Niin äänestä, kuka sun mielestä on vastuullinen, tai onko joku muu kolmas? Joo, ja koska me nyt höpötettiinkin se 2 minuuttia, niin jatketaan siis 12.44.
Onko Heidi kello 44? Juu, kyllä se on. Eli toi Katriinan kommentti ei näkynyt sinne osallistujille, niin mä voin vielä kertoa. Eli hän sanoi, että molempien vastuulla, että on sekä yksilön vastuu kuunnella itseään ja viestiä niistä omista tarpeista, ja yrityksen johdon vastuu on kuunnella ja viedä asioita eteenpäin tarvelähtöisesti. Ja tämä on niin kuin mahtavaa, että silloin se vastuu jakautuu siihen, että on niin kuin, omalla vastuulla on sanoa, mitä tarvitsee, ja sitten sieltä johdon vastuulla on kuunnella sitä työntekijää, että mitä työntekijä tarvitsee. Tosi hyvä. Ja just näillä, jos ajatellaan mistä niin kuin aiemmin on puhuttu, niin tuolla ymmärryksellä ja yhteiskehittämisellä voidaan juuri tarjota niitä tilaisuuksia, että yksilöllä on vastuu kertoa, ja yrityskulttuurin pitää olla sellainen, jossa voi tulla kuulluksi. Yes, mennään eteenpäin. Me on käyty nyt siis, mistä startata, miten kehittää, ja nyt edetään reseptiosioon, eli mitä tarvitaan. Tähän lainaukseen kiteytyy aika hyvin mun mielestä sitä, kuinka niin kuin ison ja haastavan asian äärellä me ollaan. Ja tämä kevät on herättänyt meidät varmasti siihen tavallaan työympäristön merkittävään rooliin. Ja me on tätä kanssa, kun on niin kuin vuosia tehty asiakkaiden kanssa ja saatu vähän niin kuin katsoa semmoiselta niin kuin näköalapaikalta suomalaista yrityskulttuuria, yrityskenttää, päästy sukeltamaan tosi erilaisiin organisaatioihin, niin tietenkin myös meille on muodostunut niin kuin vahva näkemys siitä, että vielä siellä aika paljon sitä potentiaalia on, mihin me voitaisiin tarttua. Ja me on Flowwork rakennettu juuri siitä ajatuksesta, että ihminen on kaiken keskellä, ja me ajatellaan, että työnantajalla on, tai yrityksillä, työnantajilla, organisaatioilla on tosi iso vastuu, ja jopa niin kuin mä oon nähnyt tämmöisen quotein, että kaikki me, jotka työympäristöjen kanssa jollain tavalla töitä tehdään, niin ollaan terveyden ja hyvinvoinnin ammattilaisia, haluttiinpa tai ei. Että meidän mielestä niin kuin se vastuu on tosi iso, ja toisaalta sitten taas niin kuin mahdollisuus vaikuttaa on myös suuri. Ja me on otettu Flowworkiin mukaan tänne juuri tätä kestävää strategiaa, tiedolla johtamista ja ihmislähtöistä tai yhteiskehittämisen metodiikkaa. Eli täällä ylhäällä on paljon muutakin, mutta on niitä asioita, joista me on puhuttu aiemmin tänään. Ja sitten niin kuin lisäksi on paljon semmoisia, että kun me katsotaan tutkimusta tai tiedettä ja koitetaan ymmärtää sitä meitä ihmisiä olentoina, fyysisinä, psyykkisenä niin kokonaisuutena, miten meidän aivot toimii ja minkälaista se kognitio on, niin sieltä me on lähdetty rakentamaan tämmöistä lähes 100 elementin kokonaisuutta, joka pyrkii taklaamaan niitä haasteita, mitä tähän moderniin työympäristöön liittyy. Ja me ajatellaan, että työympäristö, se on vähän niin kuin sellaista biohakkerointia tavallaan, kun sitä katsotaan tästä kulmasta. Et miten me voidaan optimoida suorituskykyä, tuottavuutta, työtehoa, jaksamista, terveyttä. Ja se on jotenkin ihan super innostavaa ja siinä on hirveästi sellaisia asioita, mihin me vielä pystyttäisiin tarttua. Ja jos ajatellaan, että me eletään aika niin kuin monellakin tavalla, niin kuin sanoinkin jo, niin haastavia aikoja, niin jotenkin erityisesti tuntuu, että tässä ajassa korostuu se vastuu tavallaan siitä, että pidetään huolta itsestämme, mutta myös toisistamme. Et ehkä se semmoinen muotoilun myös niin kuin ihmiskeskeinen eetos siinä, että rakennetaan sitä parempaa elämää
työ on kuitenkin supermerkittävä, jos ajatellaan, että me käytetään 1/3 meidän niin kuin aikuisiästä töissä. Ja sitten jos miettii työtä, miten se sirottuu, että se ei ole pelkästään yksilön, organisaation tai yritykseen vaikuttava asia, vaan siitä lähtee tosi isot yhteiskunnalliset vaikutukset ja sitten taas niin kuin miten se sirottuu kaikkeen niin kuin läheisiin, perheeseen, koko siihen yhteisöön. Niin me nähdään tässä semmoisia tavallaan tosi isoja linjoja ja tosi isoja vaikutusmahdollisuuksia silloin, kun me lähdetään rakentamaan työympäristöä sieltä paremmasta työstä ja hyvinvoivista ihmisistä. Ja mä sain ihanan kommentin yhdeltä tutulta, joka näki tämän kuvion ensimmäistä kertaa ja sanoi, että on ihan tosi hienoa, että tämmöisiä itsestäänselvyyksiä on nostettu tähän kuvioon, koska nämä aina unohtuu. Ja siinä kommentissa on mun mielestä aika niin kuin silleen jotenkin hyvä pointti, että tavallaan se tuntuu jotenkin ihan tyhmältä sanoa, että työ pitäisi olla sen kehittämisen lähtökohta. Mutta kun seuraa keskustelua, niin tuntuu, että se aika usein johonkin katoaa, johonkin retoriikan tai joidenkin muiden ohjureiden jalkoihin. Ja me ajatellaan tätä semmoisena niin kuin positiivisena syklinä. Et me ei ajatella niin, että tuottavuus tarkoittaa sitä, että pitää tehdä vaan pidempiä päiviä. Tutkimus niin kuin vaikuttaisi puhuvan sen puolesta, että ehkä jopa esimerkiksi se lyhyempi aika ja sen jaksottaminen onkin paljon tehokkaampaa. Ja että miten rajua lepoa se meidän tavallaan kova työnteko vaatii, jotta se laatu on hyvä. Eli me halutaan olla tuottavampia, mutta me halutaan myös tuottaa parempaa laatua. Eli sitä ei niin kuin sitä parempaa työtä ei niin kuin mitata, vaikka että kuinka monta mailia, että 100 viestiä tänään, että ihan mahtava suoritus, vaan me tehdään ongelmanratkaisutyötä tai halutaan oikeasti ratkoa niin kuin isoja haasteita, niin siinä tullaan myös siihen niin kuin laatuun. Ja me uskotaan, että nämä mahdollistuu sillä, että ihmiset, jotka sitä työtä tekee, voi ja jaksaa hyvin, ja niille mahdollistetaan sellainen ympäristö, jossa ne voi kukoistaa niin se fyysinen, sosiaalinen kuin digitaalinenkin. Ja yhtä lailla tämä koko kuvio voi mennä aivan romuksi, jos se kolmio niin kuin voi huonosti ja se tuottavuus ja jaksaminen ei ole siellä kehittämistyön keskiössä. Ja tuleeko sulle, Heidi, tähän liittyen jotain vielä mieleen ennen kuin mennään seuraavaan? No oikeastaan vaan semmoinen yleisemmän tason kysymys, mitä aina välillä kannattaa just pohtia, että onko työ ihmisiä varten vai onko ihmiset työtä varten. Jep. Ja sitten tässä me niinku ajatellaan tämä vähän niin kuin semmoisena salajuonena myös jos mietitään, että kyllähän niin kuin työtä tehdään siksi, että meillä on ongelmia, joita ratkotaan, ja yritysten menestys tai kannattavuus tai yhteiskunnallinen vaikutus ja näin, niin kyllähän niitä asioita tavoitellaan, mutta niin kuin vaikuttaisi tutkimus nojaavan sinne suuntaan ja me uskotaan tietenkin ennen kaikkea täysin siihen, että ne on tämän sivutuotteita sitten se menestys tai taloudellinen hyöty tai tuotto tai tulos tai mitä muita tämmöisiä sitten mittareita meillä, määrällisiä mittareita voi ollakaan. Että tämmöisenä haastavana aikana niin kuin varmasti helposti tekisi mieli lähteä liikkeelle sieltä niin kuin tehostamisesta. Ja tässä on myös yksi, mistä paljon uutisoidaan, että onko työpäivä 8 vai 6 ja sitä rataa, ja siihen ei varmaan meidän kannata enää tässä vaiheessa sukeltaa, mutta sekin on ehkä uudenlainen ajattelumalli, että se tuotto tuleekin sitten seurauksena tästä. Ja sitten jos ajatellaan, että miten meidän työelämä on nyt voinut, niin
me ei ole hirveän hyvin pystytty tätä sykliä valjastamaan käyttöön ja meillä on oikeasti tosi paljon niin kuin, duunia tämän kanssa tehtävissä. Mutta pienin askelin me voidaan lähteä kokeilemaan ja testaamaan ja optimoimaan niin kuin, asia ja askel kerrallaan. Kello alkaa olla 5:05 ja jos tulee mieleen kysymyksiä, niin mielellään niitä otetaan, kommentteja, ajatuksia ja me nähdään Flowwork semmoisena niin kuin paremman työelämän manifestina, myös yhteistyön mahdollistajana ja jotenkin siihen haastajana, että me eletään sellaisten viheliäisten haasteiden aikaa, joita ei ratkota yksin, niitä ei ratkota yksioikoisesti tai yhdestä kulmasta ja me ollaan kiinnostuneita osaamisesta ja näkemyksistä ja uskotaan siihen, että nyt on niin kuin oikeasti se aika tavallaan lyöttäytyä yhteen ja kasata voimat ja joukot koolle. Et meihin saa mielellään olla yhteydessä ja ollaan avoimia niin kuin kaikenlaisille ajatuksille ja joku joskus kysyikin, että niin onko valmista niin kuin nyt, että kun esimerkiksi Flowwork näki päivävalon 2 päivää sitten niin kuin tässä uudessa mallissaan, niin ei ikinä, että koko ajan opitaan ja opiskellaan ja jotenkin rakennetaan sitä hahmotusta ja ymmärrystä ja parhaitenhan se rakentuu yhdessä muiden kanssa. Niin me kannustetaan tarttumaan toimeen, taisteluun parempien työympäristöjen puolesta ja mielellään tehdään sitä yhdessä. Ja toivotaan teille tänään hyvää ja tehokasta työpäivää ja toivotaan, että voitte hyvin. Me kiitetään teidän ajasta ja